Tervetuloa Maanpuolustuskorkeakoulun Venäjä-ryhmän johtaja eversti-luutnantti Simo Pesu. Kiitos kutsusta. Tosiaan edellä kuultiin kirjeenvaihtajiemme arvioita muun muassa tämän päivän Ramsteinin kokoukseen liittyen, niin lähdetään ihan siitä, että minkälainen apu nämä taistelupanssarivaunut, joista nyt puhutaan, niin olisivat Ukrainalle tässä sodan vaiheessa? Joo, taistelupanssarivaunu on yksi osa maataistelun kokonaisuutta. Se tarvii sitten erilaisia järjestelmiä tuekseen. Eli taisteluhan perustuu aina siihen, että meillä on erilaisia järjestelmiä, joissa on tulta, suojaa ja liikettä. Ja sitten taistelupanssarivaunu edustaa yksinään jo näitä kaikkia kolmea. Tuekseen se tarvii tietysti lähtökohtaisesti tykistöä ja jalkaväkeä, että se pystyy toimimaan. Ja nyt ukrainalaiset tällä hetkellä näyttää painottavan julkisuudessa niin tätä taisteluvaunua. Ja se taisteluvaunun, nykyaikainen taisteluvaunu, niin sen hyöty on siinä, että venäläisethän tuottaa koko ajan myös uutta kalustoa. Ja se heidän uusin kalustonsa, niin se on luonnollisesti parempaa kuin vanha neuvostoaikainen kalusto, jota esimerkiksi ukrainalaisten pääkalusto on. Et se on sieltä niin uudistettua ja osin jopa vähän alkuperäistäkin. Ja silloin on tilanne, että se venäläiset pystyy luomaan sitten sellaisia ryhmiä, taisteluryhmiä, joiden kanssa taisteleminen on erittäin vaikeaa. Että tarvitaan enemmän määrää, kun sitä silloin se venäläinen tarvitsee, jos heillä on uusia vaunuja siinä. Niin, Ukraina tosiaan on toivonut saavansa 300 Leopard-taistelupanssarivaunua. Suuri määrä. Mitä tuolla olisi saavutettavissa? Joo. Ukrainahan on muodostanut käytännössä tämän Venäjän hyökkäyksen yhteydessä niin Euroopan toiseksi suurimmat maavoimat Venäjän jälkeen. Ja nyt tällä hetkellä Venäjä kasvattaa sitä voimaansa. Se kulutti sen hyökkäysvoiman viime kesän aikana. Ukrainalaiset kuluttivat sen pois pääosin Donbassissa. Ja nyt venäläisillä on sitten, he turvautuvat mobilisaatioon ja luovat paljon voimaa. Ja se aiheuttaa tietysti sen, että ukrainalaiset joutuu luomaan uusia yhtymiä, koska heidän tavoitteensa on edelleen niin sen omien alueensa takaisinotto. Ja nämä vaunumäärät, missä puhutaan satoja taistelupanssarivaunuja, useampia satoja taisteluajoneuvoja ja sitten tykistöaseita, niin niitä tarvitaan myös uusien yhtymien muodostamiseen, joita he tällä hetkellä siellä tekevät. Ja tämä määrät, missä tässä tällä hetkellä puhutaan, niin se tarkoittaa sitä, että he on luomassa niin kuin useampaa operatiivista ryhmää pyrkii luomaan, jotka kykenisivät tällaisen sekä hyökkäys- että puolustustaisteluun. Eli se toinen asia on, että se ukrainalaisten taistelupanssarivaunukalusto, jota he ovat myös tukena saaneet vanhaa uudistettua neuvostokalustoa, niin hehän ovat saaneet vastaavan määrän jo tästä viime vuoden aikana. Mutta se kuluu koko ajan tuossa sodan käynnissä. Ja nämä tosiaan, niin kuin tuossa alussa sanoin, se mikä sen taistelupanssarivaunun idea on, niin sillä sellainen uusi nykyaikainen niin kykenee sitten siellä taistelussa niin siihen murtoon ja estämään sen venäläisten uusimman kaluston toiminnan. No nyt tosiaan tuolla Ramsteinissa yritetään suostutella Saksaa antamaan myöskin näitä panssarivaunuja tai ainakin antamaan luvan muiden luovuttaa niitä Ukrainalle. Saksa, niin kuin tuossa äsken kuultiin, perustelee siitä empimistään sillä, että ei halua tulla osapuoleksi. Olisiko tämä panssarivaunujen antaminen sellainen teko, joka tekisi osapuolen antajastaan? Ei se varmastikin yksittäisenä sellainen ole. Sota on käynnistynyt niin viime helmikuussa. Se on, niin kuin tuossa äsken hyvin kuvattiin, niin se on asteittain muuttunut koko ajan. Eli keskeistähän siellä takana on, että Venäjä on ydinasevaltio, ja sen ydinasepelote on toiminut tämän viimeisen vuoden aikana ihan tarkoitetulla tavalla, että se on hillinnyt Ukrainalle annettavaa apua, ja se hillitsee sitä, että kukaan työntää, esimerkiksi toinen suurvalta työntäisi asevoimiaan Ukrainaan, niin se näyttää toimivan edelleen samalla tavalla, että se siellä on se taustatekijä. Tämä yksittäisen taisteluväline ei ratkaise tätä sotaa, onko niitä nyt sitten 100 vai 200, mutta se antaa edellytykset osana sitä kokonaisuutta niin Ukrainalle saavuttaa ne tavoitteensa eli omat rajansa. Niin, suuria aseapupaketteja on kuitenkin jo luvattu. Ruotsi ilmoitti eilen liki 4 miljoonaa euron aseapupaketista, johon kuuluu AC-tykistöjärjestelmä ja kymmeniä taistoajoneuvoja. Lisäksi Baltian maat, Puola ja Britannia ovat olleet myöskin eturintamassa tukemassa Ukrainaa. Viro
on tukenut Ukrainaa jo prosentilla bruttokansantuotteestaan, niin millainen merkitys tällä on ollut? Jos me katsotaan nyt ruotsalaisten paketista, eli sehän yhdistyy käytännössä Yhdysvaltojen ja Saksan taisteluajoneuvon toimitukseen. Yhdessä niistä tulee noin sellainen 150 taisteluajoneuvoa, jolla esimerkiksi voidaan tällainen mekanisoitu yhtymä varustella. Edelleen se tarvii lisäksi vielä taistelupanssarivaunuja ja tykistöaseita, jotka tässä ruotsalaisten toimituksessa oli mukana. Eli tämän tyyppinen paketti siinä on nyt luotu tällaisilla yhteistoimilla. Jos me Baltian maita sitten katsotaan, niin he ovat tietysti liittoutuneet sotilaallisesti yhden asian takia niin tuossa 20 vuotta sitten. Ja Baltian maiden omat asevoimat on hyvin pienet verrattuna Venäjän sotilaalliseen kykyyn. Ja he ovat tunnistaneet Ukrainan, niin se, että Ukraina ei häviä Venäjälle, niin he ovat tunnistaneet sen heille elintärkeäksi. Ja sitten he panostaa siihen sen mukaisesti. Niin. No Suomessakin pohditaan Leopard 2 taistelupanssarivaunujen antamista Ukrainalle, minkälainen voima se on tällä hetkellä Suomen omassa itärajan puolustuksessa? Paljonko meillä olisi varaa antaa niitä vaarantamatta omaa puolustusta? Joo, tuollaiset kysymykset käsitellään operatiivisessa suunnittelussa ja valmistelussa. Ja panssarivaunuhan on, niin kuin tuossa puhuttiin, niin se yhdistää tulen liikkeen suojan. Sitten se mahdollistaa se aina sen esimerkiksi niin kuin vastahyökkäykset. Eli se on väline, mitä tarvitaan väistämättä puolustuksessa. Se, että kuinka paljon niitä tarvitaan, niin se on sitten sen jälkeen pääesikunta varmaan ja maavoimat laatii siitä oman arvionsa, mitä he tarvitsee aseita ja sen jälkeen esittelee sen poliittiselle johdolle ja tehdään se päätös, että onko niitä ensinnäkään tarve luovuttaa tai mahdollista luovuttaa ja jos on, niin kuinka paljon. Mutta tällaisen, niin kuin tässä on ollut puhetta, niin tällaisen osaamisen tuottaminen on tällaisessa yhteydessä varmaan niin se kaikkein niin paras apu tällaisen pienemmän toimijan niin kuin Suomen näkökulmasta. Eli tuotetaan sitä osaamista, mitä meillä on, koulutusta ja tukipalveluita, niin se on varmaan sellainen hyvä tie edetä. No, Yhdysvallat kertoi jälleen uudesta massiivista 2,5 miljardin dollarin apupaketista Ukrainalle, mutta se myös kertoi, että ei tule ainakaan vielä antamaan näitä pitkän kantaman aseita, eikä myöskään taistelupanssarivaunuja. Niin kuin äsken kuultiinkin, niin sellaistakin mielipidettä on, että ne eivät sovi tähän Ukrainan sotaan. Mitä mieltä itse olet? Joo, tuossa äsken se perusteltiin, kerrottiin Yhdysvaltojen perusteet, niin sehän on tämä logistiikkahan on tämä aseiden logistiikka ja sitten niiden ylläpito, niin sehän on se keskeinen asia. Kun tästä asepäätöstä harkitaan, niin siellä pohditaan nämä turvallisuuskysymykset, omat kansalliset intressit, sen tilaajan tarpeet, pohditaan, miten sitä järjestelmää voidaan käyttää taktisesti ja teknisesti. Sitten pohditaan se logistiikkaketju, miten ja kuinka paljon niitä aseita on ja millaisella tavalla ne saadaan ylläpidettyä. Ja tämähän on uusi asejärjestelmä, esimerkiksi tämä Yhdysvaltojen taistelupanssarivaunu. Tämä on kysymys siitä, että onko Yhdysvallalla minkälaiset logistinen huolto- ja ylläpitoketju Euroopassa, jossa niitä toimittaa. Ja he varmaan ovat pohtineet tämän sarjan läpi ja se, että mitä sillä vaunulla sitten saadaan aikaiseksi. Nämähän on hyvin erilaisia vaunuja niin kuin massoiltaan ja ylläpidoltaan on tällaiset länsimaiset isot vaunut. Eli niillä on monen kymmenen. Ne vaatii erillisen järjestelmän myös esimerkiksi, kun niitä siirretään niitä vaunuja paikasta toiseen. Että se on se logistinen puoli on varmaan siellä se isompaa. Sitten pitkälle kantamisaseissa, niin siihenhän on tarve kaikin puolin Ukrainalla. Että nehän muutti käytännössä HIMARS-niminen laite, joka ulottui lähes 100 kilometriä, se muutti kesällä taistelua. Venäläisten logistiikka jouduttiin siirtämään huomattavasti kauemmin rintamalinjoista. Eli tällainen tarve olisi hyökkäystä varten yhtä lailla, niin nytkin. No, Yhdysvallat myöskin punnitsee, että se voisi mahdollisesti auttaa Ukrainaa iskemään Krimin niemimaalle. Miltä tämä kuulostaa ja minkälaista se apu olisi, jotta tähän pystyttäisiin ja pystytäänkö sitä korvamerkitsemään? Joo. No se, tai se kohdentamaan. Joo. Krimin niemimaahan on erillinen Venäjästä. Se on kytketty sinne sillalla ja sitten tällä Asovan rantamaalla. Eli käytännössä sitä voidaan ajatella siten, että jos ukrainalaiset kykenisivät ottamaan tämän rantamaan haltuunsa, niin sen jälkeen se asettaa Krimin alueensa se tilanteeseen, että venäläiset joutuisi silloin sitten harkitsemaan sitä, että mikä se Krimin asema on ja miettimään sitä, että onko tässä sellainen hetki, että tätä sotaa voidaan päättää. Et ehkä tätä kautta näillä tavanomaisilla asejärjestelmillä
sellainen, että se luodaan sellaista hyökkäyskykyä, että kyetään offensiivisia rantamaan. Toinen on sitten nämä pidemmälle kantavat aseet, että niitä tarvitaan yhtä lailla siinä offensiivissa, sen, jotta se venäläisten logistiikka, Ukrainassa pystyy siirtämään sen venäläisen logistiikan kauemmas siitä yli 100 kilometrin päähän, jolloin venäläisten joutuu mukautumaan siihen ja siihen asiaan ja heidän taistelunsa käytännössä vaikeutuu. Nyt kun pohditaan tosiaan noita panssarivaunujen mahdollista viemistä Ukrainaan, niin millainen prosessi se olisi ylipäätään saada ne sitten käyttöön siellä Ukrainassa? Ja mikä ongelma, tai onko siitä haasteita, että sitten siellä on mahdollisesti monta erilaista mallia käytössä? Ukraina on käynyt sotaa 10 kuukautta ja he ovat käyttäneet taistelupanssarivaunua. Heillä on erittäin hyvä kokemus ja osaaminen siitä, miten vaunua käytetään ja erittäin he osaa ylläpitää logistisesti vaunua. Eli heillä on se prosessiymmärrys on olemassa siellä, käyttötaito todella hyvin. Eli nyt on vaan kysymys siitä, että miten siihen pitää tuoda teknisiä välineitä ja laitteita niin että niitä kyetään ottamaan käyttöön. Toki se vaatii käyttökoulutuksen se kyseinen vaunu, mutta se on huomattavasti lyhyempi kuin esimerkiksi silloin, kun lähdetään nollista. Jos otat valmiita taistelupanssarivaunun miehistöön, jolla on taistelukokemusta, niin se prosessi on huomattavasti lyhyempi. Mutta vaatii tietysti joitakin kuukausia aikaa. No, jäämme seuraamaan, millaisia poliittisia päätöksiä tuolta kokouksesta sitten tulee ulos. Kiitoksia tästä. Kiitos.